ja Timo Vornasen epäillään osoittaneen kahta ihmistä käsiasella ja ampuneen maahan Helsingin ydinkeskustassa viime viikon perjantaina. Miten tämä Vornasen kujajuoksu vaikuttaa perussuomalaisiin? Vornanen todennäköisesti erotetaan puolueesta tänään. Tänään nyt paikalla Eeva Lehtimäki, MTV-uutisten yhteiskuntatoimituksen päällikkö. Timo Haapala, ilta politiikan ja erikoistoimittaja ja perussuomalaisen entinen puheenjohtaja Timo Soini. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Niin päivää päivää. <laughs> päivä, päivä. Ja Soinihan oli siis perussuomalaisten puheenjohtajana silloin, kun Toni Halme ammuskeli. Siitä puhutaan vähän myöhemmin, mutta Sinkin. nyt alkuun kysyn, että mitä ajatuksia tästä Vornasen tapauksesta? Kuinka vakava tämä Eva Lehtimäki oli? No onhan tämä tosi poikkeuksellisen tosi vakava. Tässä on paljon niin kuin puolia. Tämä asia tuli ilmi Seiskan kautta, ei eduskunnassa, vaikka siellä oli keskeisille henkilöille kerrottu niin kuin lakimäärää. Ja sitten on käyty tämmöistä kujanjuoksua, kriisiviestintää, kuka kommentoi, kuka uhmakkaasti äh, tota, vastaa sitten erilaisiin kommentteihin. Ja nyt tämä prosessi rullaa. Nyt alkaa näyttää siltä, että tota, ellei pakoteta, niin Timo Vornanen... Ainakin itse vähän haistelen siihen suuntaan. Ei aio itse erota välttämättä eduskunnasta, vaan jää yhden miehen tällaiseksi ano-turtiaisryhmäksi pyörimään sitten tuonne eduskuntaan. Ja sitten katsotaan, että lähteekö sitten erottamisprosessi sitten taas eduskunnan puolta käyntiin vähän myöhemmin. Mitä sinä Timo tästä? No eihän, siis olihan tämä niin kuin sillä tavalla ihmeellinen ja tavallaan kammottavakin tapaus. Minulla on tullut mieleen koskaan, että tota niin kansanedustaja kulkee tuommoinen pistolitaskussa viisi kalipeereistä ja minä sitä... Ihan sama on kuin minkälainen sijaan tappaa mutta ylipäätään pyssyn kanssa menee tuonne vouhkaa ja painii tuolla tuota niin, yökerhojen pihalla. Mutta niin kuin tämä ää, oli erittäin niin kuin poliittisesti sillä tavalla osuisi herkää aikaa, nimenomaan perussuomalaiset, koska no, okei, meillä on eurovaalit ja ää, perussuomalaisilla on tämmöinen niin maahanmuuttajat ja ää, katuväkivaltaan liittyvät toleranssit. Niin tämähän oli niin kuin suoraan nyrkiisku Riikka Purran naamalle vaalien alla, että et kun häneltä kysytään vaalitenteessä, että ja hän yrittäisi nostaa tätä katuväkivaltaa, niin siinä ei tarvita edes Lee Andersonia sanomaan, että eihän tuolla tarvitse pelätä tuolla Helsingin yössä mitään muuta kuin perussuomalaisten kansanedustajia, kun he voivat ampua siihen paikkaan. Mm -hmm. Tässä ollaan nyt niin sen olennaisen poliittisen kysymyksen kannalta. Mutta tutta, niin, mitä jatkot tapahtuu ja nämä eduskuntaerot, niin tätä saakaa riittää vielä pitkäksi aikaa. No niin, varmasti riittää. Timo niin sinä olit tosiaan 2003 perussuomalaisten puheenjohtajana, kun Toni Halme, ammuskeli kotona, tuliko flashbackkejä? Kyllä, kyllä, tuli, ei siitä pääse mihinkään. Tota, Tuommoinen tilannehan on karmea, se on tietenkin täysin tuomittava ja, ja tota, monille inhottava siis puolueelle instituutiolle nimeltä eduskunta, poliisille instituutiona, sitten tietysti ihmiselle itselleen. Ja hyviä vaihtoehtojahan ei ole. On tiedossa kujanjuoksua, ja, ja, keppiä tulee oikealta ja vasemmalta. Mutta tämänkin jälkeen täytyy vaan elää. Ja, ja tota. Mutta kriisiviestintä meni kyllä totaalisti pieleen, että ei vaan siinä ihan oikeassa. Et se olisi eduskunnan puhemiestä pitänyt alkaa se, se, tiedottaminen ja sitten puolueen puheenjohtajan ottaa vastuu. Eikä niin, että jokainen kumminkaima ja rivimies ja nainen rupeaa kommentoimaan. Ei tukku sotkua ja tätä sotkua nyt. Piisaa niin kauan kuin klikkejä piisaa ja sitten kun klikit rupeaa hiipuun, niin sitten tämäkin juttu rupeaa hiipuun. Tähän menee käräjille ja mäkin vähän epäilen, että sit kun tulee lainvoimainen tuomio hovista, niin sitten katsotaan lähteekö vai eikö. Siis niin, ja sitä paitsi, kun ollaan siinä päivässä, että lainvoimainen tuomio hovista tulee, niin voi olla, että tämä eduskuntakausi on jo taputeltu. Mm, niin, ainakin se aika, ainakin se on Joo. siellä loppupuolella. Joo. Kyllä. Tosiaankin Mari Rantanen sisäministeri kommentoi eilen tuota Vornasta ja Vornanen ja tuota sitten vastasi Rantaselle, joka siis kritisoi häntä hyvin voimakkaasti ja puhui kivenheittäjistä ja tuomareista Vornanen ja, ja tuota, sanoi, että olisi kohtuullista, että asia käsitellään tuomioistuimessa ennen julkista lynkkausta, niin mitä ajatuksia tästä Vornasen vastauksesta? No kyllähän tässä nyt ihan riittävästi niin kuin tiedetään, että voi tulla niin kuin jotkut rikosnimikkeet saattaa alentua, niin kuin tämän tutkinnan aikana on jo käynyt. Mutta tavallaan ihan riittävästi tiedetään, on kysymys instituutiosta, on kysymys edu-, äh, kansanedustajasta. Asella on ammuttu, oltu kännissä ja, ja vaarannettu mahdollisesti ulkopuolella. Se riittää ihan, ihan niin kuin tässä, että, että ei tarvi odottaa niin kuin sitä oikeudenpäätöstä. Sitten se, mitä rantaseen tulee niin pakkohan hänen oli kommentoida. Jos hän ei olisi kommentoinut mitään, niin sitten tulee se vaikutelma, että poliiseja tavallaan ja heidän työstään ja heidän niin asemastaan vastaava keskeinen ministeri, perussuomalainen, ei kommentoisi mitään, niin sehän alkaisi vaikuttaa mm. siltä, että tässä nyt vähätellään ja vähän uhmakkaasti, niin kuin perussuomalaisten niin tyyliin kuuluu, että kun on niin sanotusti vellit housussa, niin sitten ruvetaan syyttämään mediaa, syyttämään muita ja puhutaan ajojahdeista ja suhtaudutaan tavallaan kauhean uhmakkaasti. Totta kai Rantasi oli pakko kommentoida, kun siellä oli vappuna mm. puhumassa. Miksi Vornanen uhreutuu ja syyttelee muita? Se on kyllä hyvä kysymys, että jos Vornasen lähipiirissä on joku, niin ensimmäinen neuvo, jos hänen olisi esimerkiksi juristi tai joku hyvä ystävä vielä tämän jälkeen tai poliittisia tukimiehiä, niin sanoisi, että ole hetki hiljaa nyt. Mieti tekojasi, mutta elää niin kuin ainakaan uhriudu, koska sinä et ole tässä tapauksessa ollut se uhri, vaan kysymys on se, että olet itse entisenä poliisina tai tietenkin nykyisenäkin poliisina toikkaroinut tuolla tavalla. Ja tuota, niin voin vain kuvitella, että jos ei ole niin kuin siellä Pasilan poliisiputkassa perjantai-aamuna päin selvittyä, tajunnut, että tuli kyllä semmoinen kohtalokas sampa vedettyä, niin ymmärtäisi edes tästä eteenpäin niin kuin hiljentyä tekonsa edessä ja katsoa peiliin, että tässä on yksi syyllinen ja hän on... Hän, on se itse. Ja missään vaiheessa hän ei ole, on kuitenkin jotain tiedotteita antanut ja siinä Facebookiin kirjoitellut. Se aalla alkava sana anteeksi, pahoittelen, tiedän tehneeni virheen, niin se auttasi jo aika pitkälle, mutta sitähän me ei ole häneltä kuultu. Joo, se mä sanon me... vielä, mä sanon vaan sillä tavalla, että tässä niin kuin, tulee semmoinen vähättelevä muoto, että ruvetaan puhumaan rivikansanedustajista. Ikään kuin ei verrata, hän on kuitenkin poliitikko, kansanedustaja ja vielä tällainen poliisikansanedustaja, jolla on tämmöinen niin kaksinkertainen moraalivervote käyttäytyä arvokkaasti ja kaikkea muuta, mm -hmm. niin hän soti itse tätä vastaan kyllä lujasti. Minkälaisia kriisiviesintäohjeita nyt antaisit Vornaselle tai mitä hänen pitäisi nyt sitten tehdä? No nythän maito ei ole pelkästään kaatunut, vaan se on kaadettu. Eli, eli nyt on tehty jo melkein kaikki mahdolliset virheet, mutta mutta totta kai anteeksi pahoittelu, vastuun ottaminen on, on niin kuin ihan perusasioita. Ja, mutta sitten tietysti niin, vaikka ihminen on tehnyt tosi pahasti, niin kyllä hänen viiteryhmänsä pitäisi sen verran niin kuin osoittaa hänelle niin kuin tukea, että ne voisi, että älä pahenna tätä tilannetta itse enää uhriutumalla tai, tai nakkelemalla näitä tässä näkyy nyt täysin, että hänet on jätetty täysin yksin. Tämä ei yhtään lievennä sitä, mitä hän on tehnyt. Hän on yksin syyllinen, niin kuin tässä, tässä, todistettiin. Hän on sen saanut aikaan omilla teoillaan. Mutta kyllä se yhteisö, joka hänet on nimittänyt ja ottanut ne hyödyt ja äänet, niin voisi sanoa, että nyt kuule kaikella ystävyydellä hommaa juristi, hae apua – kadut tomussa ja tuhkassa selvitä tämä asia. Mutta nyt ei tähän ole menty. Vastuuta on vältelty niin puhemiehen kuin puheenjohtajan taholla. Ja, ja nyt täh tähän nyt sitten Jatketaan, että oliko asepovi taskussa, vasemmassa taskussa, oikeassa taskussa, oliko <coughs> niin. lipas kiinni vai ei. Kumminkaimat ja vanhat työkaverit ja vanhat paarikaverit. sillähän ei ole tietenkään enää mitään arvoa ja merkitystä, mutta maailma on tällainen ja media rouhii niin kauan kuin myyntiä on. Mutta asia on itsessään vakava ja, ja todella niin kuin myös instituutioihin käyvää, Et ei ole leikin asia, että tässä on eduskunta, tässä on poliisilaitos. Tässä on niin kuin koko tämä keskustelu mm -hmm. myös, mikä Timo viittasi katujengeistä ja muista tällaisista. Me ollaan huolissaan aseista, joita liikkuu, mm -hmm. niin ei niitä silloin pidä taskusta, jos toisesta Ja olet. vähemmän on puhuttu siitä, että kyllähän tähän kohdistuu julkista huomiota ja painetta myös poliisiin, että miten tämä tutkitaan ja, ja sitä ei millään lailla niin kuin tutkita toisin kuin sitten jos olisi kysymyskysessä joku rivikansalainen tai joku muu, joka on heilunut pari ulkopuolella kännissä ase kädessä. Siinä on myös hirveän tarkka paikka myös poliisilla. Kyllä vaan. Perussuomalaiset käsittelee tänään Vornasen tulevaisuutta ryhmäkokouksessaan. Perussuomalaisten työvaliokunta esittää Vornasen erottamista ja tässä vaiheessa häntä ei vielä ole erotettu, mutta arvellaan, että tänään hänet ryhmästä erotetaan. Mitä tänään tapahtuu muuta? Hyvä kysymys. Mä en tiedä, milloin perussuomalaisten puolueelimet, siis puoluehallitus on koolla mahdollisesti perjantaina, joka tapauksessa ei ole syytä epäillä tämän jälkeen, kun eduskuntaryhmän työvaliokunta esittää erottamista eduskuntaryhmästä, niin samahan tulee tietenkin tapahtumaan. Tässä on herra Soini, joka tietää, miten ne puolueen säännöt tältä osin menee täsmällisesti, mutta että niin, tie on tällä, äh, tällä tapaa kuljettu joka tapauksessa eteenpäin. Sitten kun Vornaselta sairaus, sairausloma loppuu, niin hän on tuolla eduskunnassa sitten suuri yksinäinen tästä eteenpäin. Ano Turtiainen on ihan hyvä vertaus, niin hänkin oli. Niin sä arvelet, että hän ei pyydä vapautusta kansanedustajan tehtävistä? No itse. tämä eilinen uhriutumis Facebook-päivitys kertoi siitä, että, totta niin nyrkit saves. Mä sanon vaan, että totta kai, koska totta niin, hän on poliisi, ei tietenkään tämän jälkeen ole paluta poliisi, se on täysin mahdotonta. Kansanedustajana uskottavuus on mennyt ja hänestä tuli, kuka ei tiennyt, edes minä en tiedä, en tiedä tiesikö Eevakaan, että tuommoinen kansanedustaja Pori, tuolta Joesuusta edes on olemassa ihan oikeasti, ennen oli kunnia Vartiaisia tietää ne nimetä kaikki, niin minä en ihmettä, että kuka on mutta niin, Perjantain jälkeen hänet tietää koko Suomen kansa, eli tämä on niin kuin sillä tavalla hänelle erittäin vaikeaa tämä tulevaisuuskin. Ja siksi mä veikkaan, että tämmöisestä ihan niin kuin, äh, käytännön syystä kannattaa jatkaa eduskunnassa, koska jos hän sieltä nyt lähtisi pois ja varmaan saisi luvan kyllä häipyä ja monet sitä toivoo, mutta hän menettää noin 300 000 euron liksat loppuvaalikauden mm. aikana. Ja se on normi ihmiselle kuule iso summa, jollakin tässä pitää ihmiseen elättää itse. Niin, ja kansanedustajaa ei voi tuosta vaan erottaa tuolta eduskunnassa. Eli hänestä, hänestä ei sitten päästä sillä eroon. Soini, sinähän oli tosiaankin 2003, kun Toni Halme ammuskeli kotonaan luvattomalla aseella, niin sinä olit siellä puheenjohtajana ja Toni Halmekaan ei sitten... Hän jäi pitkäksi aikaa sairauslomalle, mutta, mutta tuota, hän sai ehdollisen vankeusrangaistuksen, mutta jatkoi perussuomalaisten kansanedustajan vuoteen 2007. Näin oli joo ja, ja tota, tilanne oli tietenkin kaikin puolin kamala, eikä sitä mielellään muistele, mutta nyt tietysti jälkeenpäin, kun siihen on tullut etäisyyttä, niin kaikesta selviää, kipeitä tekemustelmia tulee ja arpi jää. Mutta en mä siinä tilanteessa, kun myöskin Tonin terveys romahti, niin en mä voinut häntä myöskään tien oheen jättää. Niin hän oli koomassa siinä. Hän oli pitkään, mm. pitkään koomassa. Ja Olisiko it... hänet pitänyt erottaa ryhmästä? No me ei erotettu, me Vistpakan kanssa päätettiin, että tota, katsotaan se tuomio ja sitten kun tuomio tuli, niin todettiin, että kyllä tässä on nyt miestä mätkitty tarpeeksi. Ja eikä ollut yhtään kansanedusta, ei yhtäkään mistään puolueesta, joka olisi tehnyt tämän erottamispäätöksen. Ja, ja ehkä se oli hyvä näin. Nyt Toni on jo toivottavasti taivaan riemussa ja, ja tota, ehkä se menisi kuitenkin hyvin päin näin, mutta Eihän siinä teossa ole mitään puolustelemista silloin eikä tässä niin kuin nytkään ole, että ei tällaista saa tapahtua ja kansakunnan kaapin päällä vaatimukset on tietysti vielä entistä tiukemmat. Pitäisikö perussuomalaisten toimia samalla tavalla ja olla erottamatta vuornasta. Mä en nyt tässä käy heitä neuvomaan, koska virheitä on tehty jo tähän asti kahmalokauppalla ja mä uskon, että he mun neuvoja kaipaa. Se. Niin, puhutaan sitten hetki tästä Totta. perussuomalaisten viestinnästä, Nyt Timo oli sanonut. Niin mä vaan sanoin, että, että kannattaa muistaa, että viime, viimeinen ero eduskunnasta, kun on erotettu, se oli Kauko Juhantalo 1993, mutta hän sai tuomion valtakunnan oikeudesta. Mm. Ja nämä tapaukset poikkeavat, Kauko Juhantalohan sai myös martturimaineen siinä samalla ja hän, hän tuli sitten niin sanotusti tulivaunulla takaisin politiikkaan ja edus, niin eduskuntaa, Mutta tuossa tota, niin, äh, Timo Soinikin oli eduskunnassa, kun äh, RKP Rainer Erlund sai tuomion lasten, lapsen hyväksikäyttö yrityksestä. 99-2000 käytiin tämmöinen keskustelu ja silloin hänet heivattiin kyllä RKP-ryhmästä pois ja vaadittiin eroa eduskunnasta. Hän ei siihen suostunut, mutta just puhuimme tästä ennen tätä lähetystä, että millainen kylmä rinki tuli hänen niin kuin häneen suhtauduttiin sillä, että kukaan ei käteily, kun hän lähestyi, ihmiset käänsivät hänelle selkänsä ja näin poispäin. Että tuolla, kun eduskunta ottaa, niin se on vähän niin kuin työpaikka tai koulu, niin kyllä siellä sitten joutuu niin kuin kokemaan sen syrjäytymisen tunteen. Mm. Ja tuota, niin tämä Erlundin tapaus on päätyi siihen, että hän hukkui sitten Aivan. vuonna 2000 uhtikuussa. Kyllä. kyllä. Tota, niin, Eeva, miten sä katsot, että millä tavalla perussuomalaiset on hoitanut tämän? Viestinnän tässä asiassa. No asia olisi pitänyt tulla, onneksi Olko Seiskalle, kun tämän tiedon kaivoi, mutta kyllä se olisi niin kuin muuta kautta pitänyt tulla julki helpommalla olisi päästy, että sitten Vornanen olisi itse katunut, tullut, laittanut tiedotteen, tullut julkisuuteen, ehkä jos tullut julkisuuteen, eikä hänen ei tietenkään se on saatu... pidätettynä. Se on. niin hän oli pidätetty, niin. niin kun oli putkassa, niin ei tietenkään saatu yhteyttä. Mutta sitten esimerkiksi, että jos ei kerta puheenjohtaja halua antaa muuta kuin tekstiviestikommentteja, puhelinkommentteja, kyllähän niin kuin purra vastasi median kysymyksiin, että ei siitä ole kysymys, mutta helpommalla olisi päästy, että sihteeri, joka aina joutuu tuleen tämmöisissä asioissa ja sitten mikseipä puheenjohtaja, olisivat pitäneet tiedotustilaisuuden, kertoneet prosessista ja, ja sanoneet, että ottavat sen vakavasti, niin ehkä se soittelujen määräkin olisi ollut vähäisempää. Että kyllä tässä niin kuin monessa vaiheessa on ollut ehkä vähän niin kuin niukkaa tiedottamista. Että Purrahan saatiin toki sitten sen eu vaali risteilyn jälkeen sunnuntaina tuolta Turun satamasta kiinni, ja kyllähän ihan niin kuin avoimesti ja hyvin vasta siinä kohtaa median kysymyksiin, mutta monesti auttaa se, että pistää sen tiedotustilaisuuden pystyyn saman tien vastaan kaikkiin kysymyksiin, niin se on se helpompi tie. Mm. Taisi vastata myös ennen risteilyä ainakin. Kyllä, joo, yleensä yleensä. Kyllähän niinku kiinni saatiin, ei. mutta ei niinku tavallaan saatu kasvokkain kamera eteen tai, tai niinku tekemään mm -hmm. kysymyksiä. Tuli aika paljon tekstiviesteillä, sähköposteilla, tällaisilla kävisi niinku kommunikointi. Siinähän tavallaan jää sitten ne vasta kysymysten tekeminen väliin ja se ei niinku ole median suhteen koskaan viisas taktiikka. Kyllä mä tuota, niin, en mä nyt hirveästi lähde purraa tässä, anteeksi, vaan niin kuin hirveästi haukkumaankaan, koska siis palataan siihen perjantai-päivään. Hän purra tiennyt tästä tuon taivaallista, jätkä on kopissa, mitä tietoa siitä tapahtuneesta ei saatu. Kuitenkin Sanna Antikainen ilminnä, kenenä, niin, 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 oli silminnäkijänä perussuomalaisesta kanssa. Niin, oli, sekin oli muuten huvittava tapaus, että hän sitten Twitterissä menee todistelemaan, että mihin paukku osui tai oli osumatta, mutta eh, kyllä niin kuin puoluejohtajien ja tuota, tässä tapauksessa valtiovarainministeri, niin vaikea, siis, Totta kai tästä olisi niin kuin, ehkä suuri vastuu oli eduskunnalla itsellään, puhemies halla aholla ja näin poispäin. Mutta vaikea tätä on mennä kommentoimaan, jos kerta kaikkiaan. Tiedä, onko Sanna Antikaisen viitti sitten semmoinen, jolla perusteella voidaan lähteä jatkokeskustelua käymään? Poliisi ei kertonut tästä mitään, niin kyllähän siinä on varmaan purrallakin, paitsi että savu on noussut päästä, koska tietenkin hän tajunnut totta tämä on. Mutta kun hmm. tietoa ei ole, niin vaikea sitä on sitten lopullisesti lähteä kommentoimaan, koska näistäkin on kokemuksia, kun menet ennenaikaisesti kommentoimaan, niin niitä on kauhean paha sitten jälkikäteen ruveta oikoimaan niitä ensilausuntoja. Mm. Niin aamulla kuitenkin varmaan puolueelle tullut se tieto asiasta, niin. että niinhän ny, halla Ahoja ja Purra ovat sanoneet, että he ovat saaneet perjantai-aamulla sen tiedon, Joo. että siellä on ihminen pidätetty. Miten, tuota, kuinka kiusallinen asia tämä Timo Soini on puolueelle, joka kampanjoi sisäisellä turvallisuudella? No onhan se tietenkin kiusallinen, mutta kyllä varapääministeri on itsekin semmoinen ollut, niin saa pikkusen enemmän tietoa kuin kukaan muu, jos ymmärtää kysyä mutta tota, onhan tämä tietenkin, tietenkin tota, nimenomaan tämän agendan kautta, koska perussuomalaisilla on ihan oikea agenda, katujengit ja rikollisuus ja, ja muu, niin syöhän tämä sitä uskottavuutta, ei siitä pääse, pääse mihinkään. Ja, ja tota, sitten kun näitä nyt tuppaa olemaan niin kuin monenlaisia, oli jo mun aikaa ja ei ole, ei ole tyyli muuttunut, vaan kulma ja lyriikka vielä jyrkentynyt, niin – niin onhan tämä kiusallista. Ja, ja tota, se on ikävää, että aina tuntuu, että, että sama toistuu. Eli, eli töpätään, ei pyydetä anteeksi, ei osata viestiä sitä. Ja sitä ajatellaan, että, no ei tämä nyt niin vakavaa ole. Tämä on tietenkin helkkarin vakavaa. Ja, ja sana anteeksi, niin se auttaisi paljon. Mutta jos ei sydämestään kaduta mitään. Ja musta tuntuu, että tätä linjaa nyt perussuomalaisissa on asiassa, jos toisessa aika paljon. Ja sitten kun vertaa, että millä raivolla he on käynyt vaikka Sanna Marinin kimppuun tai Krista mm. Kiurun kimppuun tai muuta, niin – sitä saa, mitä tilaa osastoon tulee tässä. Mutta, mutta tota, onhan tämä niin kuin yhteiskunnallisesti niin kuin tosi ikävä asia ja, ja – saattaa johtaa niin kuin siihen, että ihmiset ylipäätään miettii, että kannattaako tuonne politiikkaan mennä, kun siellä ei näköjään kuin psykopaatteja ja tomppeleita. Ja jos sä näistä kahdesta saat valita, kumpi olet, niin mä luulen, että latu on aika tyhjä. Mm. Tuossa niin Timolla on nyt tosi, tosi monta hyvää, hyvää niin poittia, että, että totta kai tämä on puolueelle hankala, mutta kyllä he itsekin tiesivät, että nyt oltiin sellaisella rajalla ja todisteet on jo tässä vaiheessa niin selkeät, että siinä ei niin kuin voi ruveta venkoilemaan, että on pakko todeta, että tämä on niin kuin aika vakava tapaus. Mutta kun itsekin niin pitkää politiikkaa toimittajana seuranneena aina luulee, että jossain on se kuoppa ja rima, jonka alta ei voida mennä. No ei ole. Näköjään aina löytyy, aina löytyy vielä se su, su, syvempi niin kuin mihin niin kuin mennään pyörimään. Et tota, kyllähän tämä niin kuin vetää myös niin kuin nämä muut kansanedustajat vähän tähän samaan keskusteluun, että ei tuossa ole kauhean kiva sitten kansanedustajana lähteä ö, vaikka eurovaalikampanjaa tekemään. Et kyllähän tuo alkaa semmoinen niin kuin, tota, hollitupa olla tuo eduskunta tällä hetkellä. Ja kummasti pakko sanoa, että ne Tu tuppaa nämä ongelmat kasautumaan aika paljon samalle puolueelle vuodesta toiseen. Näin se on. Ja toinen asia, sitten siis tämä Herra Vornanen, niin hänet valittiin, joka ensimmäisen kauden kansanedustajalle niin kuin kova status eduskunnan tiedosteluun ja valvontavaliokuntaan niin sinne ei mennä ihan noin vaan, vaan siinä vähän niin kuin taustojakin tutkitaan. Turvaselvitykset, se, turvaselvitykset tehdään. tehdään. Niin, ja laajempi ja laajempi vielä sellainen. Ja sitten nyt kun on paljastunut yhtäkkiä, mitä se on touhunut siellä, tota, niin, poliisissakin on tapahtunut kaiken näköistä, niin Tämä minua niin kuin jäi ihmetyttämään. Minä olen nyt tosin ihmetellyt ylipäätään eduskunnassa, että mistä sinne tiedustelu- ja valvontavaliokuntaan ylipäätään miehistö saadaan. Se tuntuu minusta aina vähän huvittavalta, että kun katselee eduskuntaa, että se on kyllä niin kuin harvat sitä kriteeriä täyttävät. Mutta nyt kävi näin nopeasti ilmi, että, että niin tämä Vornanenkin, niin siitä huolimatta tähän presidentin myöntämällä kunniamerkillä palkittu poliisikin samanaikaisesti, niin tällainen ihmeellinen pyssytaskussa kulkeva veijari hänkin oli Semmoinen veijari. Miten tämä Timo Soini, mitä sä arvelet, että miten tämä vaikuttaa hallitusyhteistyöhön muihin hallituspuolueisiin? No mä luulen, että, että he ymmärtää että tästä pysyä niin kaukana kun suinkin ovat hyvin ymmärtäneet. Eli, eli, sieltä ei ole kommenttia. RKPkin tuntuu, että on kielensä hukannut. Varmaan hykertelevät jossain mielessä henkisesti. Petteri Orpo levillä lomalla. Ei tämä periaatteessa ole hallituksen sotku, vaan, vaan tämä on perussuomalaisten sotku. Ja, ja tota, e, mä luulen kyllä, kun mä katsoin noita uusia EU-vaalikalluppeja, jotka tänään tuli, niin e, siinä kyllä tulee tähän vaalitaisteluun nyt sellainen elementti, että, että kun edustajat jalkautuu sinne ehdokkaaksi, niin ei ole täältä, täältä perussuomalaisten petsop pois osastolta, siis. Tuluutta jaksoa, tarkoitan siis Tynkkynen, Päribum ja Vigelius, niin, niin tota, nyt ei kuulu mitään. Ennen on sanottavaa ollut niin, kuin kerroin. niin se on vähän ikävä kysymys, kun sä puhut, että pistetään mamut kuriin ja rajat kiinni Juuri, ja, ja. ja, näin, niin kysytään tästä tämä. Persuillahan oli aikanaan semmoinen linja, että rosvot kiinni, rajat kiinni, turpa kiinni. Niin <laughs> nyt, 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 sillä ei pärjää. Kyllä tämä, niin, kyllä tämä todellakin on. Mä käyttäisin sitä ilmaisua, että niin Purralta ja tältä persujengiltä lähti näissä vaaleissa. Ja ylipäätään niin kuin siinä politiikan keskeisimmistä kysymyksessä, mitä on ajettu, millä on profiloiduttu, niin lähti syömähammas pois kerta kaikkiaan mm -hmm. vaalien alla. Ajatelkaa nyt. Vaikuttaa Joo, ja herran. sitten nämä kaksoistandardit, että tässä on marinit mainittu ja Joo. kaikki muut, että päänä ollaan kyllä sitten tuota päätä vaatimassa pölkylle ja muuta, mutta aika on ollut hiljasta tuolla Joo. sosiaalisen median puolella. Ehkä hyvä niin. Joo, mutta tämä herra Soini tietää sen myöskin vanhasta, että tämä, tämä siis niin kuin hän, Soini sanoi tuossa, että tämä on perusomaisten ongelma, ei hallituksen yhdytään. Lisäksi se on myös eduskunnan ongelma. Kyllä. Instituutio on ongelma. ongelma, mutta politiikassa on sillä tavalla, jotkut se oppivat, jotkut taas unohtavat, se <laughs> on aina unohtanut, että sauna palaa kaikilla vuoron perään. Kyllä. Ja tota niin, sitten kun sä oot suuta, suu leveällä muita moittimassa, niin yleensä siinä ei kauan nokka tuhise, niin kohta on omissa riveissä joku skandaali pöydällä. muun muassa Joo. kritisoi Sanna Marinia aikoinaan Joo, tämän tanssivideon aikoihin. Vapaa-ajan arvokkaa. Arvokasta käytöstä hän peräsi silloin pääministeristä. Hei, joo. puhutaan vielä hetki vappupuheista. Mitä huomioita siellä <suh> tietysti eri tahot pitivät eilen vappupuheita? Varsinkin Antti Lindmanin puhe on herättänyt jonkin verran huomiota. No se oli odotettu vappupuhe ja hallitushan tarjoaa kulta tarjottimella eväksiä tuota, oppositiolle ja ne käytettiin. Olisi ehkä voinut olla kovempiakin puheita. Ja siis pappupuheet kauttaaltaan oli tylsiä ja mitättömiä. Omalla tavalla Antti Lindmanenkin puhe oli sellainen, koska se oli niin ennalta arvattava, mutta siinä mielessä kannattaa panna merkille, että sehän tajusti tietenkin yhtä olennaista, että hän ei maininnut Petteri Orpoa ollenkaan, vaan pelkkä Sanna, äh, Tö, Sanna Mari, niin kuin herra. Riikka Pura, hallitus. Äh. Ja, siinähän tuota niin, äh, Lindman ja monimuki on ihan oikeassa, koska niin, nythän on nähty sillä tavalla, että tässä, niin kuin vuoden aikana niin perussuomalaiset on painanut tuosta kokoomuksesta oikealta ohi. Ei se ole todellakaan sama puolue, se on yhtään sama puolue, jota tota, niin, Timo Soini johti. Ja, sitten kun tähän pannaan vielä, että tota, niin, Sahuri Hakkarainenkään ei mahdu enää äh, persuja eurovaaliehdokkaaksi, niin se puolue on Ja sitten tulee vielä tämmöinen pyssynpaukuttelija tähän päälle, joka tota, niin, osoittaa vähän niin kuin kovaa poikaa. Mm. Tuolla niin, äh, siinä mielessä Lindman onnistui kyllä niin kuin luomaan sitä ja vahvistamaan sitä mielikuvaa, että perussuomalaiset on Riikka Purran ja Jussi halla aikana, niin ne on käytännössä ainakin minun semmoisella niin kuin aatemittarilla menneet kokoomuksesta jo oikealle. Mä en tiedä, että halutaanko siinä vähän niin kuin vähätellä, että Orpo on niin kuin heikko johtaja ja nimenomaan ei puhuta hänestä ollenkaan ja sanota, että Purrahan se on, joka tätä hallitusta nyt vetää ja johtaa ja siltähän se välillä on niin kuin näyttänyt vai onko niin, että Lindman vielä ajattelee pitävänsä jotain ovea aukea, että K ei me ihan välit poikke kokoomuksen kanssa no, seuraavissa vaaleissa. Tämä on siinäkin mielessä, kannattaa tietenkin tietää tämmöistä, koska yhä tälläkin hetkellä tässä kun täällä ollaan, niin perussuomalaiset on suurin tuunaripuolue. Siksi tämä oikeistosiirtymä on mielenkiintoista. Niin. Ja, ja, mulla on semmoinen käsitys kanssa, että jos perussuomalaiset vielä yhden vaalikauden siirtyy oikealle, ne niin istuu eduskunnan kuppilassa nimittäin aikaa. Siellä ei ole enää toleranssia siellä oikealla laidalla. <tuh> Mutta tota, kyllä niin kuin vappupuheet, niin olisi tuossa nyt ollut hieman niin aihetta puntarpäähän pikkusen enemmän, että kyllä kun katsoo Jussi Saramo,kin niin eihän sitä sieltä mikrofonin meren takaa pikkusen näky näkyy tota hahmoa, että Lee Anderssoniahan tässä olisi ollut ikävää, että, että, pitikö se puhetta ollenkaan, kun ei mitään mieleen. Jää. Kyllä tämä kertoo myöskin siis sen, jonka näkee eduskunnassa joka kyselytunti ja kaikissa keskusteluissa, niin eduskunnassa ei ole semmoista poliittista johtajaa, joka pystyisi sanottamaan jotain viestiä ja olemaan niin kuin sillä tavalla, niin kuin just pun, no puntarpäitähän tähän tarvitaan ja tällaisia ak akitaattoreita. agitaattoreita, mutta eihän semmoisia suomalainen poliitikkojen puheenpitotaito, niin se on ala heikoksi mennyt verrattuna takavuosiin. Me eletään tämmöistä kaunapolitiikkaa ja TikTok- ja Instagram-politiikkaa aikaa, eli jokainen vaan niin kuin napsasee semmoisen tavallaan tekstiviitekehyksestä irrotetun napakan, napakan tota möläytyksen, jolla voisit osoittaa omille äänestäjille, että täällä pistetään nyt tota hallitusta tiukoille tai sitten päinvastoin, että jauhotetaan sitten oppositiota, kun ei niistä ole mihinkään. Mutta eihän ne niin kuin liity mihinkään tämmöisiä irrallisia tota pätkylöitä. Ky kyllä ihan niin kuin Paavo Lipposta tulee tulee niinku ikävää. Siinä oli sentään fiongaa ja sananriaskaa ja sanansäilää ja kunno haastoa, kun ajattelee, ajattelee että mitä hän, hän niinku osasi. Ja, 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 siis politiikkahan on myös retorista taistelua ja, ja sitä pitää harjoitella ja opetella. Kyllä. Kuka Soinin nykypolitiikasta on paras puheenpitäjä? Voi voi kyllä, kyllä ben, sekin kertoo jotain, jos Ben Syskovits on aina vaan melkein eduskunnassa paras. Ja, Joo, kyllä. ja tota, hän on ollut siellä vuodesta 79, niin vähän nuorempaa verta kaipaa. <totit> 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 kyllä mäkään lähtisi edes parasta etsimään, koska tota, niin minä en jakaisi par... edes kolmelle parhaalle palkintoa, vaan sijailuut alkaa sieltä kymmenen huonommalta puolelta. Mutta kun Kaima tuossa sanoi, että Paavo Lipposta on ikävä, niin minullakin. Niin paljon kuin politiikan toimittajana joudui hänen kanssa tappelemaan hänen pääministeriä ja Se ei ollut ihan vähäinen määrä, mutta kyllä hänen retoriikkansa oli mahtavaa ja sitä on ikävä. Voi herra jumala. Ja se oli vielä kaiken lisäksi, se ei ollut semmoista, se oli välillä semmoista silmillä räkimistä, mutta siinä oli aina semmoinen älyllinen ulottuvuus, jos käytettiin historiaa, yleissivistys ja muut. Kaikki sellaisia elementtejä, jotka nykypolitiikoilta puuttuvat. Niin. Mistä se johtuu? Jos, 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 tämä pitää paikkaansa, että poliitikkojen No ei, jos nokkaan, on kiinni Instagramissa päivät pitkät ja kirja, kirjasta kuulet, että se on semmoinen satuolento, jota joskus alaasteella kädessä pidettiin, niin kyllä se kertoo aika paljon. Mm -hmm. Eihän meidän poliitikot, nehän niin kuin mieluummin rehentelee sillä, että ne on sun maratonin kuin sen, että ne olisi lukenut esimerkiksi kirjallisuutta tai katsonut elokuvia tai muuta. Et kyllä niin kuin tämä painotukset, että mistä niin kuin niitä retorisia keinoja haetaan, niin se on aika kapea se mm -hmm. ikkuna. Joo, ja kyllä. kun ajattelee, Sokea Reetta, Nahkurin Orsella ja kaikki tämä, niin ne suomalaiseen jykevään kansanperinteen kirjallisuuteen ja ilmaisuun. Niin kyllä mäkin Paavo, Paavo Lipposen kanssa, niin mä muistan ikäni, mä olin 2003, se oli silloin kun mä pääsin eduskuntaan, niin mulla oli pieni kojo siinä ehkä 15 ukkoa Vantaalla Tikkuraitilla, kun oli viimeinen lauantai, niin Lipponen menee siellä, vetää kauheita mikrofonilaahusta ja toimittajia perässään. Ja mä ajattelin, että tämähän on melkein kuin Jerikon tiellä. Sitten se pysähtyy ja katsoo mua ja sanoo, Näin, Paavo! Näitä oli. Joo, emmekä mikä unohda mustasotnialaisia ja muita, mutta hän, kaikkea muuta. Hänelle, hän ruoski omiankin myöskin Kyllä, ja. ja tota niin, Muista yhden demareiden kun silloin oli kritiikkiä häntä kohtaan puheenjohtajana, niin se roiski niitä mustasotnialaiseksi. Ja varmaan tiesi, että noin 99 prosenttia silloisesta eduskuntaryhmästä ei edes tiennyt, mitä mustasotnialaiset on. Ei. Ja toimittajat oli kauna journalisteja. Joo, kyllä, kyllä. Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon teille. Kiitos. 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 Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka.